Joo, mä oon ohjelmistosuunnittelija Collabic Companyssa. Ja käytännössä tein kyllä aika laidasta laitaa kaikkea, mitä liittyy ohjelmistoprojektien tekemiseen. No suurin osa työajasta mulla kuluu ohjelmiston kehitykseen, eli ohjelmointiin, mutta sitten totta kai siinä on aika paljon, kun tehdään asiakasprojekteja, niin siinä on asiakastapaamisia, palavereja, ohjelmistojen määrittelyä, aika-arvioiden tekemistä uusista projekteista, tukipalveluja jo olemassa olevista projekteista, eli jos siellä on jotain ongelmia, niin niitä korjataan. Palvelinten ylläpitoon liittyviä tehtäviä, dokumentointia ja oikeastaan vähän, ehkä vähän vähemmän graafista suunnittelua, mutta sitäkin on joskus käyttöliittymiin liittyen. Kyllä se hyvä työväylä tulee jonkinlaisten onnistumisten kautta. Et se onnistuminen on yleensä sitä, että joko saa jonkun ongelman ratkaistua tai sitten tulee joku ongelma, johon on jo ollut kaukaa viisas ja osannut ennakoida ja sitten se ei ehkä olekaan ongelma. Että kyllä se hyvä työpäivä tulee jotenkin siitä, että saa niitä ongelmia, mitä on yleensä koko ajan niin jonkinlaisia, niin niitä saa jotenkin selätettyä tehokkaasti. No kyllä siellä ehdottomasti osattavien listalla olisi tämmöiset niin kuin, sanotaanko internettekniikoiden perusteet, se, että miten nettisivut toimii vähän web-puolen ohjelmoinnista, JavaScriptista, palvelinpuolen ohjelmoinnista, PHPstä. Kyllä tämmöiset perusteet olisi hyvä olla olemassa. Et sitten sen jälkeen siinä totta kai tulee kaiken näköistä lisääkin niin kuin versiohallintaa ja projektihallintaa ja muuta tämmöistä. Mutta jos puhutaan niistä, että mitä niin kuin ehdottomasti, niin kyllä tämmöiset niin web-puolen perusteet, mitä pitäisi olla halussa. Mä oon koulutukseltani medianomi ammattikorkeakoulusta. Opiskelin sitä ennen muutaman vuoden yliopistossa tieteenkäsittelytiedettä, mutta en ole koskaan valmistunut sieltä. Mutta ohjelmointia on harrastanut jostain ehkä 11-12-vuotiaasta asti. Et se on ollut semmoinen juttu, mikä on ollut koko ajan niinku elämässä mukana ja harrastuksena ja tällä hetkellä nyt niinku työnä. Pidän niinku ylipäätään siitä asenteesta, että nykyään kun joka paikassa on tietotekniikka ja ollaan enemmän riippuvaisia tietotekniikasta, että niin kun tämmöisiin perustaitoihin kuuluisi myös se, että jollakin tavalla ymmärtää sitä, miten ohjelmistot toimii ja miten ne on tehty. Koska kyllä se perusongelma tuntuu olevan se, että se niin kun kuilu ohjelmistojen toiminnan ja ihmisten oletusten välillä on monesti aika iso. Mä oon ollut muun muassa ammattikorkeakoulussa muotoilun puolella opettamassa. Siellä opetin web-sivujen tekemistä. On ollut Elisalla töissä ADSL-tilauskäsittelyssä ja on ollut ihan leikkaamassa nurmikkoa ja muuta tämmöistä vähän niin kuin perinteisempääkin työtä. No kyllä se töissä niin on aika joka päivästä työtä. Että kyllä se oman osaamisen kehittäminen on kyllä mukana siinä, mitä tekee. Että oikeastaan kaikissa projekteissa, mitä tekee, niin kyllä siinä on jotakin uutta tulee, mitä pitää sitten opetella lennosta ja ottaa haltuun. Että kyllä siinä välillä sen lisäksi on kyllä sitten ihan tämmöisiä niin kuin koulutuksiakin liittyen johonkin teknologiaan, mutta kyllä se oma osaaminen kehittyy siitä, että kertyy sitä kokemusta siitä, mitä tekee. Kyllä se on se pääasiallisin tapa kehittää sitä omaa osaamista. Sanotaan, että se aika, kun olin opettamassa graafisille suunnittelijoille verkkosivujen tekemistä tekniseltä näkökannalta, niin kyllä siinä oppi aika paljon sitä, että miten selitetään teknisiä asioita ihmisille, ketkä ei ole puolta elämäänsä viettänyt tietokoneiden ääressä. Ja kyllä niin kuin niitä oppeja ja niitä kokemuksia edelleen hyödyntää niin kuin melkein joka päivä töissä. Ne on kyllä, se on kyllä niin kuin yksi semmoinen vahvuus. Kyllä niitä ihan omaa yrityksen sisälläkin tarvitaan.